Leikkaa munakarvat. Niin minäkin leikkaisin ne, jos mulla ois muna. Miksi sinä liimaat? No ehkä siksi, kun mä haluan liimata persekarvat. Onkin kiinni. Kakka koira. Kakka. Miksi Matti pelaat? Mä mun leikkaa persekarvat. Päivää. No niin, katsotaanpas sitten tällaista giganttipsykoosi-mainosta. Mies tulee valmiiseen pöytään ja partakone tekee ruuan. Tietokone. Saatana, tossa on tommonen. Jäteöljyssä uitettu paskaselkkari. Paskakassi. Video. Mihin sä olet menossa? Saatana vittu perkele. Älä avaa saunan ovia. Vippeli voi tipahtaa lauteiden väliin. Mä leikkaan mun kikkeliin ja pistän postissa tulemaan. Refutesti. Katsotaan kumpi leikkaa nopeammin. Ei helvetti! Vittu mun kikkeli on ihan sininen. Etespi syö Pinokkio paskaa. Ensimmäinen vitsi tulee tässä. Mikä on pikimusta? Ja ei pysty kiipeämään puita pitkin. Sehän on pikimusta. Eetu.